Olen Esko Sorsa ja olen asunut maalla koko ikäni Enäjärven kylässä käytännössä niin, että meillä on jo sukupolvia, on kaiken kaikkiaan 12 isännöinyt tätä samaa tilaa ja olen 16 tämän tilan isäntä. Me on Eija Sorsa, me on lähtöisin Helsingistä. Pienen tytön haave on ollut siitä, että saisi joskus punaisentuvaa ja perunamaan. Niin olisi aika kiva lähteä sieltä kaupungin vilinästä tänne maaseuturauhaan. Ei tarvi miettiä, mitä laittaa päälle, kun lähtee viemään roskia ulos tai on semmoinen väljät ympäristö. Ei ottaa ikkuna ikkunan vieressä tai talo toisen vieressä eikä kuule paljon naapureiden huutoa tai meteliä. Tai tarvi miettiä, kun nousee ylös, että kuin hiljaa kävelee toko aamuja vai. Kyllä mä näen sen niin kuin tavallaan sen olemisen ja elämisen vapauden aika maaseudun positiivisena puolena. Ja sitten sellainen välittäminen täällä on ihan selkeästi, että kyllä vähän katsotaan naapurin perää, vaikkei se välttämättä aina haluaisikaan, että onhan kaikki ihan ok. Etäisyydethän on pitkiä. Aina kun jotain, vaikka esimerkiksi nyt yritystoiminnassa hajoaa, niin kaikki on kaukana. Meilläkin on noita suht pieniä lapsia vielä, niin kyllä tämä kylä esimerkiksi on yläasteista ajallisesti hirveän kaukana. Että niin ja ylipäätänsä kaikki palvelut on kaukana. Kauppaan kun lähdet, kävellen et pääse, et tarvii auton. Linja-autot ei kulje, ilman autoa ei pärjää. Mä en usko, että me oikeastaan osataan ajatella niitä edes huonona puolena, vaan se on asennekysymys, että täytyy miettiä ne asiat, että kun lähdetään, niin sitten hoidetaan monta asiaa. Ja se on niin kuin tällainen asenteesta kiinni. Meillähän se on monipuolista ja vapaata silleen, että pystytään oikeastaan aika pitkällekin itse säätelemään sitä päivää. Ja tietysti välillä on hirvittävän kova kiire, eli se on aamusta ilta myöhään se työ ja joskus on montaa työtä päällekkäin, mutta toisaalta sitten kun on vapaata, niin se vapaa pitää osaa ottaa, että se on erittäin tärkeää välillä vähän ladatakin itseään. Väki vähenee, se on ihan niin kuin realismia. Tietyt palvelut menee kauemmas, mutta toisaalta sitten niin meiltä lähtee esimerkiksi posti, lähtee tuosta 20 metrin päästä. Meillä on valokuitunetti, kuinka monella tuolla keskustassa on valokuitunetti. Se pelaa, sieltä saa melkein mitä tahansa ympäri maailmaa tänä päivänä. Mä lähtisin siitä, että tulevaisuuskin on vähän sellainen asennekysymys, että mun mielestä sehän on loistavaa. Jotkut katsoo, että tää on autioituvaa ja kuolevaa seutua. Tietysti aina on se, että tällaisissa pienissä kylissä niin se tekijöiden määrä on aika pieni. Mutta jos ajattelee sellaista voimavaraa, mikä näissä on, niin sitten taas se, että kun itse tehdään, niin se tehdään itselle. Eli me pystytään järjestelemään aika paljon niin kuin omia asioita tavallaan. Että jos ajatellaan, niin meillä on tuossa luistelurataa tai jotain tapahtumia järjestetään, niin järjestetään tälle kylälle. Eli itse voi vaikuttaa siihen lähiympäristöön ja sen viihtyvyyteen, jos haluaa, niin aika paljonkin. Tulee avoimin mielin tänne, eikä kuvittele, että täällä on ne ruusunpunaiset lehdet tuolla ympäriinsä ja kaikki on niin, kuin niin täydellistä, että palvelut ei ole lähellä ja pitää vähän suunnitella ja miettiä niitä asioita sitten. Voisi tulla katsomaan ja vähän haastelemaan, kyllä me täällä puhutaan, me ollaan ihan normaali ihmisiä. Meiltä saa tulla kyllä kyselemään, minkälaista niin täällä on ja ehdottomasti niin kannattaa silleen tehdä ne asiat, että tulee ja kokeilee.